Parkkonen, sä katsot tällä hetkellä suosikin netti-tvtä Las Palmas. Suurena shokkina monelle, niin sinä putosit tänään kilpailusta, ennakkosuosikki. Mikä sun oma tunnelma on tällä hetkellä, puoli tuntia pudotuksen jälkeen? Ketuttaa hirveästi ja ketuttaa. Itkettääkö? Vähän. Mitä sä ajattelit nyt sitten seuraavan parin päivän aikana tehdä? Mä en tiedä. Oliko sä valmistautunut jotenkin siihen, että sä pääsisit jäähalle lavalle? Olin valmistautunut kumpaankin tähän, että jäähalliin menoon. Kauan sä luulet, että sulla kestää päästä tästä yli? Ei kauan. Mä en jää suremaan asioita niin kauan. Koop sanoi tuossa sulle äsken herkällä hetkellä, että että sulla tulee olemaan pitkä ura, ja sanoin myös äsken meidän haastattelussa, että sä pääsit vielä esiintyä paljon isommille yleisöille kuin jäähallin yleisölle. Niin mitkä sulla on itsellä niin kun haaveet? Uskoksä, että sä tuut tekemään musiikkiuran, ja jos niin, millaisen? Uskon kyllä musiikkiuraani. Joo. Ja toivon, että siitä tulee hyvä ura ja pitkä. Millaisia terveisiä lähettäisit niille ihmisille, jotka on sua kannustanut ja äänestänyt? Kiitos paljon aivan kauheasti näistä äänestä, ja olette ollut mahtava tuki mulle. Ja mä haluan esittää päästä lavalle esiintymään teille ja hyvää joulunodotusta ja hyvää uudelleenodotusta.